Morjesta vaan kaikille vaan ja tervetuloa taas vähän unboxailemaan. Kyllä, se on siis Video Unboxer Season 3 ja jakso 24. Viimeksi mä sanoin 22 vai edellinen jakso oli 23, mutta hei, sitä sattuu kun ei kauheasti valmistele näitä mitä puhuu sitten, joo. No, mutta joo. Tänään mulla ei olekaan mitään muuta uutisia, paitsi se, että toivottavasti eilen oli mielenkiintoinen metsäsplatteri-esitys, live-esitys. Mä filmaan tätä torstaina, mutta niin kuin tarkoitus on lauantaina kuvata. Ja mä en tiedä, toivottavasti mä sain hyvin kuvattaa, oli paljon väkeä, mutta en tiedä siitä. Ihan turhaa mä puhun sitä nyt. No, mutta mail callia mulla ei oo. Mutta laatikollinen mulla on tossa ja erittäin maukas supersäkki elokuva. Että sillä mennään ja käydään laatikon kimppuun sen pidemmittä puheitta. Mitäs? Death in California, hirvetä paska, Sam Elliot, Cheryl Ladd. Tää on vissiin varmaan joku TV-sarja. Kuolema Kaliforniassa osa 1. Joo, Transworldi on julkaissut näitä sarjoja jonkun verran. Ja tää on yksi näistä tosiaan. Niin tätä saa siinä, onko se joku kotikino tai joku siis myyntikasettina tai joku semmoisella nauhalla, missä on 3 tunnin nauha. Että niin kuin sitä varten, että niin kuin suoraan vaan että vedä päälle, koska niin kuin tämä on varmaan semmoista potaskaa, mitä niinku ei kukaan jaksa katsoa. Mutta anyway, Transworldin oranssi kantiset on hienoja, joten en nyt käy päälle. Oi, Chevy Chase, vittu! Chevy Chase, he's the man! Chevy Chase, 80-luvun yksi kuuluisimpia komediatähtösiä, oli silloin siihen aikaan ja teki monta hyvää filmiä. Fletch on ehkä sen yksi tunnetuimmista elokuvasta. Ja tässähän on aivan mahtavat Harold Faltermeyerin musiikit. Mä vielä tänäkin päivänä säännöllisesti silloin tällöin kuuntelen YouTubesta tai mistä nyt kuuntelekaan niin kuin Fletch Theme, että pistäkää se kuule heti soimaan Fletch Theme, älkää ihan vielä, kattokaa tää loppuun, mutta niin kuin sen jälkeen pistäkää heti soimaan Fletch Theme, koska se on aivan mahtavaa settiä. Mä en vielä varmista, että mä puhunut paskaa, että kai se on Harold Faltermeyer. Ui vittu, ei tässä lue tässä kannessa. No kuitenkin, mun mielestä se on kyllä, joo, mutta niin kuin, se on hyvä. Ja sitten hei, mulla on Fletch, hän elää, Fletch 2 tässä heti perään, eli sama meno jatkuu, eli tää Fletch, hän on tää Chevy Chase-hahmo, yksityisetsivä, joka niin kun esittää kaikkia, se on muka hyvä naamioitumaan, että tässähän ykkösen kannessa nähdään näitä roolihahmoja, mihinkä se naamioituu tässä, siinä on kaiken näköistä lääkäriä ja tuommoista amishia, ja sitten kakkosessa siinä on tämmönen hullu rakennusmies, Billy Green, Billy King ja sitten TV-pappi ja mitä kaikki onkaan, mutta siis kyllä joo, Fletch, siis Chevy Chase oli hyvin tämmönen muuntautumiskykyinen näyttelijä kyllä, mutta täytyy kyllä suoraan sanoa, että siis jos mä uudelleen, siis niin kuin nyt tänä päivänä niin kuin ekaa kertaa tutustuisin Chevy Chaseen, mä en ole kyllä ihan varma, niin kuin digaisit mä ihan kauheasti. Vähän sama kuin tää Will Ferrell, niin se on vähän semmonen, kans semmonen niin kuin vähän liian uusi äijä mulle, mutta siis se tekee, Will Ferrell tekee aika paljon samaa juttua, mitä Fletch teki, anteeksi toi Chevy Chase, mutta niin voi olla, että mä en ehkä välttämättä se ei puri sillä lailla, mutta niin tässä on vahva nostalgia, kyllä niin kuin nostalgia hinku kyllä on Chevy Chase, ja mä uskoisin, että niin kuin samaan aikaan eläneet, 80-luvulla eläneet ihmiset, jotka ovat olleet pieniä poikia tai tyttöjä, silloin niin kuin varmaankin jakaa tämän fiiliksen kyllä. Hän on klassinen 80-luvun ikonihahmo. Tämä on muuten hieno tämä kansi. Tämä on niin kuin tuulen viemästä tehty parodia tämä. Mä tykkään siitä, se on aina ollut hieno. Hieno kyllä, joo. Fletch hän elää. Sitten, mitä mennä on seuraavaksi? Mitä paskaa? Vuoden hellyttävin perhe-elokuva. Kody ja salaperäinen ystävä, eli siis jotain ankkoja vai? William Blackburnin ohjaama, joku tämmönen koko perheen elokuva. Atlas-videon julkaisu, eli siis ei mitään kotiokirjoitettavaa tästä kyllä ole sitten.
Cody Daly on tavallinen 12-vuotias jenkkipoika, joka rakastaa koiraansa Rebiä. Codyn isä moittii, kun hän ei auta tilalla vaan ainoastaan leikkiä ja uneksi. Edänä päivänä Codya kohtaa suru, hän menettää parhaan ystävän. Mutta pian sen jälkeen ilmantuu hänelle uusi salaperäinen ystävä, johon hänen itänsä ei ole ollenkaan ihastunut. Ilmeisesti näytetään hanhia, joo. Ohi. Speed Fever. Tää on varmaan aikaisemmin mä oon esitellyt jossain jaksossa. Montakohan kertaa mä oon sanonut ton, mutta niin kuin ihan tää on tutun näköinen kasetti. Löytyy varmasti jostain, jos ei tuolta mistään, niin ainakin kellarista löytyy. Varmaan tämmönen justi 50 sentin paskahousukasetti kyllä, joo. Heidän suonissaan virtaa vauhti ja varjonaan kulkee kuolema. No joo. Eli tää on joku tämmönen formula ralli elokuva. Jotain paskaa, eikö mitä sinne täällä Jenkeissä ajaa sitä jotain, ei Formula 1, joo, eikö sinne siellä vedä sitä jotain paskarallia, sitä satana Indy 500 vai mikä se on se, joo, jotain semmoista redneck-touhua, mutta niin kuin toi ilmeisesti on kuitenkin F1. Lisää perhe-elokuva, Valkoiset leijonat. Juu, Michael York, Glennis O'Connor, Donald Moffat ja Preston Drucker Mosley. Eli Virgin Videon julkaisu, ihan hieno kansi, on kyllä, mutta tuota noin, niin en mä kyllä tiedä tästä filmistä sitten, onks tää mistään kotoisin. Tää on joku tämmönen perhe-elokuva vuodelta 79 kyllä. Taitaa olla vähän kesympi elokuva kuin samana vai seuraavana kuin vuonna tullut Roar, missä on kans vähän tämmönen asetelma, siellä on leijonia, mutta niinku Roari on vähän rajumpi kyllä. Jos te ette ole nähnyt Roaria, niin hankkikaa ihmeessä Future-filmin Blu-ray-elokuvasta Roar, niin näette ainakin jotain semmoista, mitä ette totusti ole aikaisemmin nähneet. Kyllä. Mutta joo, tää on tämmönen. Sitten mulla on joku tämmönen Manne-elokuva, Mustalaisleiri muuttaa taivaaseen. Rakkauden, vapauden ja ikiikän mustalaismusiikin suuri ylistys. Okei, palkittu huippu. Elokuva, josta koko maailma puhuu. No jaa. Mustalaiseni muuttaa taivaaseen. Grand Prix-palkinto, suuri elokuva, josta koko maailma puhuu. Rakkauden, no joo, tää sanottiin jo etukannassa. Joo, en tiedä tästä mitään, mutta voihan tässä olla kuumia rytmiä sitten. Joo, no en, joo. Movietaimin myyntikasetti, eli varmaankin arvotonta kurahousukama. Telly Savolaksen juontama Yosemite, Landscape of Wonders, PAL-videokasetti. Yosemite, tää on joku tämmönen, joku esittelyvideo. Tällä ei ole kyllä mitään tekemistä niin kuin suomalaisten kanssa kyllä. Mikähän tää on? Tää on joku luontovideo, mutta niin kuin, miten helvetissä se on kulkeutunut niin kuin näihin laatikoihin? Ja nyt mä esittelen sitä tässä videossa. Mitkä ovat mahdollisuudet tässä maailmassa tämmöiseen? En tiedä kyllä. Jos sinä osaisit puhua tää kasetti, jos tää osais puhua, niin se voisi ehkä kertoa mielenkiintoisen tarina. Tai sitten ei. Joo. Joo, okei, joo, tää nyt selvästi on out of range tästä niin kuin video-unboxerin repertuurista, joten mennään ohi. No niin, nyt ollaan vähän oikeimmissa asioissa. Sex boat, vähän niin kuin love boat, mutta niin kuin tää on ehkä vähän aikuisimmat tarkoittaa. Täällä kapteeni, laiva keikkuu liikaa, rakastelkaa rauhallisemmin. Astu laimaan, elämäsi rakastelun risteilylle. 18 of the most beautiful centerfolds from penthouse and their hustler, okei. Eli tää on ilmeisesti joku tämmönen, tämmönen joku filmi. Joku semmonen filmi. Joo. Eli United-filmin ilmeisesti tämmöstä softcore-kamaa kyllä tämä on sitten, että tota niin, joo. Näyttää kyllä joo. Aika hauskalta. Olisi kyllä tosi hauska, jos tämä olisi ihan oikeasti kunnolla tehty Love Boat-parodia, niin sit siinä olisi kyllä jotain asiaa, mutta ei näitä tämmöisiä softcore-jynkkyjä kyllä millään jaksa muuten katsoa. Mutta jos joku katsojista on joskus nähnyt Sex Boat-elokuvan, niin kertokaa mulle, mistä on kyse. Onko se Love Boat, Pietillä tehty Love Boat, seksikomedia-parodia vai onko se joku täys paska? Angel, kuoleman enkeli, Lynette Walden, Chris Mulkey, Angel tappaa työkseen ja huvikseen. Eli siis joo, eli tää on joku palkkamurhaaja. Angel voi tappaa sinut tai vietellä, et koskaan unohda kuoleman enkeliä. Noniin, The Silencer on alkuperäinen nimi, tunti 24 on pituus, ja näyttää sellainen Andrei Divov tässä. Joo, sehän on aina hauska äijä kyllä, että kysymyksessä on varmaan tämmönen
tämmönen niin kuin toimintahalpis. Ja vuosi oli 92, eli hyvin suurella todennäköisellä, että jostain rankempaa kamaa, niin on elokuva tarkastamon tätä saksinut, mutta niin kuin mulla ei ole nyt tällä hetkellä tietoa tästä mitään, joten tyydyn vaan sanomaan, että lupaavalta näyttää, kyllä. Sitten, painajainen erämaassa, rikos, intohimo, murha, pakotietä ei ole. No niin, Egmont-filmin jännitysosastoa. Ja varmaankin vuosi on 91 tai 92, arvaanko oikein? Mitä sieltä tulee? Eikö siinä lue? Tuotantovuosi, 199. Okei, siis nyt puhutaan kyllä niinku todella esihistoriallisesta elokuvasta kyllä, että miten helvetissä vuonna 199 on voitu tehdä näinkin modernilta näyttävä elokuva kyllä. Vai olisiko kenties painovirhe paholainen iskenyt kanteen ja jäänyt toi viimeinen numero puuttumaan? Tämä lienee todennäköisin skenaario kyllä. Autiomaan pahtavassa kuumuudessa vellovat vaaralliset tunteet. Bensa loppu. Nevadan hiostuvassa autiomaassa Charlie ja hänen tyttöystävänsä joutuvat onnettomuuden pikkukaupungin verokkeeseen, jossa murha, rikos ja intohimo matelevat erämaan hiekassa. Aikamoista runellisuutta siinä. Joo. Mutta niin kuin ei näytä olevan ketään kauhean tuttuja tyyppejä tässä niin kuin mun mielestä. Ei kai joo. Joo. Tämä on pakko mennä ohi. Ui, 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 vittu, aktion orgiat, Olivier Gruner, tai siis Gruner on oikea nimi, tässä on kirjoitusvirhe. Oi, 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 Nemesis, Albert Pyun elokuva, Albert Pyunin itse asiassa Cyborgin ohjaajalta, niin kuin toinen cyberpunk-elokuva, ja täytyy kyllä sanoa, että tässä on kyseessä ehkä kenties Albert Pyunen ehkä kenties paras elokuva. Tämähän on loistavasti rullaavaa action-elokuvaa kyllä. Tai no siis niin kuin pienellä varauksella tämä, mitä mä äsken väitin. Siis roska-elokuvahan tämä on, mutta niin kuin tässä on varsin, niin kuin, siis se rullaa hyvin eteenpäin ja niin kuin varsin hyviä toimintakohtauksia epäilemättä niin kuin tosi pienestä budjetista huolimatta. Ja tässä oli ihan vänkiä cyborg-efektejäkin kyllä, että joka toinen tyyppi on niin kuin puoliksi cyborg ja sitten ne räjähtelee palasiksi ja siis sillain, kaikki ei hauskaa. Tästähän oli leikattu vissiin niinkin paljon kuin 2,5 minuuttia tai jotain tästä suomalaisesta kasetista. Ja mä en muista silloin, kun mulla oli Finkin on Men of Action kasetti tästä. Ja siis niin kuin, en mä silloin huomannut, vaikka yleensä oltiin kyllä tosi tarkkoja huomaan näitä, mutta ei sitä oikein huomannut, että puuttuu, vaikka sitä puuttuu aika saatanasti. Niin kuin, oikeastaan kaikki nämä tämmöiset, missä cyborgkin on romuna ja, tai räjähtää jotenkin, niin ne oli jotenkin smoothisti niin kuin poistettu siitä. Että niin kuin, sikäli niin kuin oudon hyvin leikattu oli se, eli siis tosiaan 2,5 minuuttia tai jotain niin kuin paljon vedetty. Ja löytyy muuten suomalaisena, harmi mulle sitä nyt käden ulottuilla, mutta niin kuin Scanboxin DVD-julkaisu, mikä on leikkaamaton. Ja sitten oliko tästä peräti Blu-ray-boksi julkaistu Englannissa, missä on kaikki 4 Nemesis-elokuvaa. Minä en ole nähnyt yhtäkään Nemesiksen jatko-osaa, mutta sikäli mikäli oikein ymmärrän, niin en ole mitään kyllä menettänytkään, että varmasti epäilemättä kaikki 3 jatko-osaa on ihan paskaa, mutta kyllä tämä ykkösen ehdottomasti kannattaa tutustua kyllä, jos nämä niin kuin cyberpunk ja 2 pistoolilla ammuskelukohtaukset niin kiinnostaa, niin sitä on tässä kyllä riittämiin. Joo, mitäs, niin yksi asia, mikä mun mielestä tässä elokuvassa on aina ollut kyllä kauhean huvittavaa se, että niin kun tässä mennään paikasta toiseen, tässä niin pyritään luomaan tämmöinen cyberpunk-maailma ja Olivier Gruner seikkailee siellä niin kun kaiken maailman eksoottisessa maan osissa tällään, niin siitä huolimatta niin, siis niin kun se on, niin kaikki paikat on tosi autioita, siellä ketään kaduilla ja aina kun jos joku sivullinen on, sillä on joko ase tai sitten se on muuten jotenkin hullu, eli siis nämä niin kuin tekijät on säästänyt siinä kohtaa, että ne on niin kuin unohtanut palkata kaikki niin kuin tausta-actionityypit, että siis niin kuin kävelijöitä edes sille taustalle. Kattokaa seuraavan kerran, jos olette aikaisemmin nähnyt tai ette ole nähnyt, mutta kiinnittäkää huomioon semmoisen yksityiskohtaan, että siellä on vaan niin kuin pahiksia enimmäkseen ja jonkun verran hyviksiä liittolaisia, mutta ei niin kuin juuri ketään niin kuin sivullista. Että niin kuin,
Että se on jotenkin outoa. Ja mikä kans on outoa tässä, kylläpäs mulla riittää paljon juttua Nemesiksestä, mutta ei ihme, koska se on niin hyvä. Niin se, että tää oli ilmeisesti yhden kopion voimalla Suomessa K18 elokuva printtinä joskus 90-luvun alussa. Ja siinä ei ollut suomenkielistä tekstitystä ollenkaan. Että niin kuin useat ihmiset väittävät nähneensä tämän elokuvissa, mutta ainakaan mun mielestä Tampereelle, ei ainakaan Hervanan Kinolaan, missä me oltaisiin päästy katselemaan K18-elokuvia, sinne se ei ainakaan kantautunut, mutta niin kuin, voi olla, että se on niin kuin nopeasti käynyt Tampereella. Ja, mutta niin kuin tommonen käytäntö on mulle täysin niin kuin outoa, että niin kuin tää taitaa olla ainoa laatua, mitä on tolla tyylillä levitetty Suomessa, eli niin kuin tekstittämättömänä teatteriprinttinä. Sillä niin kuin virallisesti, joo. Huh, no siinä Nemesistä, katsokaa se, jos ette ole nähnyt. Ja sitten, oi saatan, ui, meillä on lisää Olivier Grunieria, vai onko se oikeasti Gruner? Miten mulla on semmoinen mielikuva, että se on Grunier? No anyways, ranskalaissyntyinen äijä se vissiin taitaa olla. Ja vähän niin kuin tämmöinen köyhän miehen Van Damme, että sehän on tehnyt 90-luvulla paljon action-filmejä. Ja Angel Town on yksi niistä, ja muistaakseni ihan virtaviivainen sellainen kyllä. Tästä on kyllä tosi kauan aikaa, kun mä oon kattonut tämän. Ja siis tämähän on totta kai siis Angel Town, mikä löytyi myös Men of Action-sarjassa, niin oli kyllä leikattu. Ja siis niin kuin samat leikkaukset on tässä vuokrakasetissa, mutta kuitenkin pointti on se, että niin kuin, tämä on nähty joskus, ja näitähän ne melkein työksemme katselimme silloin aikanaan kyllä. Mutta niin kuin, ei tämä niin hyvä kuin Nemesis, mutta niin kuin, oli tässä hetkensä. Ja jotenkin tässä oli jotenkin eri kohtauksia, toi Splattenstein Helsingistä teki jonkun oikein special editionin, niin kuin itse omin pikkukätösin teki, että yhdisteli Suomi-kasetista nämä jokut lisää erilaiset kohtaukset leikkaamattomaan DVD-hen, että niin kuin se on niin kuin levitetty sitten, lieneekö kyseessä joku televisioversio tai joku, mikä on niin kuin sitten levitetty eri maihin tai jotain, mutta niin kuin tässä oli jotain poikkeavaa tässä sitten tässä suomalaisessa kasetissa, mitä siinä leikkaamattomassa DVD:ssä ei ollut. Jees, mutta Angel Town on siinä. Sitten vähän jotain muuta. Mel Brooksia, Löyhkäävä elämä. En ole kyllä ikinä nähnyt, enkä mä ole ikinä ollut kyllä mikään Mel Brooksin ystävä, kauhean kova ystävä, mikä on varmaan näistä videoista aikaisemminkin tullut esiin. Ja tää on jäänyt multa varmaankin väliin, en mä muista, mutta niinku tää kansi on kyllä tuttu. Sehän on vähän tämä aika hauskan näköinen tää, että Mel Gibson, eikö Brooks, on tommonen vähän tommonen laitapuolen kulkija ja sitten se tekee jotain seikkailee, mutta joo. Siis komediaa 90-luvun alusta, että semmoinen, että niin kuin, kertokaas, jos te olette nähnyt, niin kuin kannattaako tämmöinen katsoa sitten. Niin kuin. Mä oon huomannut, että monet, jos mä kysyn täällä jotain, niin mun ilokseni monet vastaakin sieltä, että niin kuin, sanokaa suositus, että kannattaako katsoa Löyhkäävä elämä. Life stinks. Äitipuoli avaruudesta, Dan Aykroyd ja Kim Basinger. Joo, tääkin on tuttu, mutta niin kuin siis en ole täysin varma, ooks mä kyllä tätä kattonut. Vaikka tapana kyllä ennen vanhaan, ja miksei tänäänkin ollut kattoo niin kuin kaikki Dan Aykroydin filmit. Mutta voi olla, että tätä en ole ikinä nähnyt. My Stepmother is an Alien, vuodelta 1988, joo. Mutta kasarikomediaa tässä sitten, ja traileri jossain, kun mä kaappailin noita, niin trailerin mä näin, ja näytti ihan hauskalta kyllä, joo. Heittäkää kommenttia taas, jos voitte suositella tätä Dan Aykroyd ja Kim Basinger elokuvaa meikäläiselle, kyllä, joo. Tai kelle tahansa katsojalle, jotka huomaa myös lukea kommentteja tosta alhaalta siitä, niin kuin, siitä tästä. Sitten hei, Blackout, pimennys. Ei heikkohermoisille, no niin, nyt on kyllä pelottavan näköinen kansi, kyllä. Yö, jolloin New York pimeni, Jim Mitkum, Robert Carradine, Blackout. No niin, Ray Milan, Al Stafford. Eli tää on ilmeisesti joku tämmönen hyökkäys poliisiasemalle klooni, tai jotain sen tyylistä. Mä oon aivan varmasti joskus Tampereen elokuva-aitasta on kyllä vuokrannut, tai vuokrannut, kun niin kuin ottanut vaihdossa ja kattelun, mutta niin kuin ei mitään muistikuvaa ole kyllä tästä että, niin kuin, että mitä tässä nyt tapahtuu sitten. Mutta on siinä kuitenkin Robert Carradine ja Jim Mitkum, ja ohjaus on joku Eddie Matalon, mutta en tiedä.
en tiedä sitten. New York 13. päivänä heinäkuuta 77, klo 21.43, sähkökatko, täydellinen pimeys. Jaadi, jaadi, ja sitten varmaan jotain roistoja tulee johonkin taloon ja sitten mennään. Noniin. Mutta ilmeisesti vähän tämmönen vigilante-tyylinen hyökkäys poliisiasemalla klooni. Tää kaatuu ihan just. Kato, ei se vielä kaadukaan. Huhhuh, Beverly Hillsin pummi. Jaa. Kuka tää on toi? Nick Nolte, Bette Midler, Richard Dreyfuss. No on siinä ihan kovat näyttelijät. Siis en oo kyllä varmaan, en oo nähnyt tätäkään. Mutta Nick Nolte, niin sehän on aina hauska ja se varmaan sopii just tämmöiseen pummifilmiin kyllä, niin kuin, kuten niin kuin, nyrkki perseeseen, joo. Touchstone-videon julkaisu ja vuosi oli, miltä vuodelta tässä kannessa ei sanota, se on tollain, onks toi nyt 87 tai jotain, mitä tässä on, en mä tiedä, 87 saattaisi olla. Joo, mutta joo, tämmönen, eli tää on vähän... Eli Touchstone-video niin kuin ennen videolakia, koska tässä on toi tarra pistetty päälle. Katsotaan, minkälainen kasetti siinä on. Joo. Ton näköinen, joo. 88, joo. Ei kadu vielä. Sitten meillä on vielä Vigilante Cup. Noniin, nimensä mukaisesti kyttä, joka on ilmeisesti sitten Vigilante. Tappaja univormussa. Ok, ketä tässä näyttelee sitten? Terry O'Ginn, eli siis isäpuoli. Noni, sittenhän tää voi ollakin hyvää kamaa, kyllä. Joo, ja L-Median laatu julkaisija, tai siis pitäisikö sanoa mieluummin laaduton julkaisija on sitten tässä taas kyseessä, että niin kuin arvoton kasetti kyllä varmasti, mutta niin kuin kenties elokuva edes on jostain kotoisin sitten, en tiedä. Ei vieläkään kaatu. Vielä yksi ja sitten supersäkit heilukoon. Kukaan ei puhu meistä, kun olemme kuolleet. Victoria Abril. Joo, tää on espanjalainen elokuva. Ja meiksi on peräti vissiin muistaakseni nähnyt tän elokuva teatterissa. Tää oli semmonen 95, joo. Tää oli silleen, että kun tää tuli, niin tää sai ensin mun mielestä K18 ikäraja, ja sit se valituksella aleni. Mutta tää 95 alko olemaan semmoista niinku videolain loppuaikoja, että helposti, tai no helposti ja helposti, mutta yleensä valittamalla ikäraja laski. Ja taiteellisten arvojen takia, koska tämähän oli muistaakseni aika ihan ok, mukin menevä draama, ja... En mä muista, niin kuin, ehkä kenties oltiin kenties vähän pettyneitä silloin, kun oli vissi jossain aamulehden arvostelussa niin kuin hehkutettu tai moitittu. On kyllä niin väkivaltainen. Ja sitten meikäläiset meni kattoon. No ei se nyt niin kauhean ollut. Muistaakseni tässä oli yksi raaka kohtaus, kun Victoria Abrilin, kidutetaanko sitä tai jotain, kun niin kuin polvesta vedetään korkkiruuvia tai joku. Se oli niin kuin semmoinen... K18 kohtaus, mutta muuten ei nyt mitään, ei mitään erikoista kyllä tässä ollut, mutta ihan ok filmi, jos en väärin muista, ihan katsottava, ja mielellään voisin katsoa tämän ehkä uudestaankin kyllä, ja hieno rakkautta ja anarkiaa julkaisu, kyllä nämä on ihan hyviä julkaisuja, mä pidän niitä hyllyssä, koska ne näyttää hyllyssä tosi jees, hyvältä, kyllä, ne on yhtäläinen tää kansiformaatti, ja tämmönen vähän tämmönen anarkistinen tää logo, niin kuin pitääkin olla. Jees. Pistetään kasapää. Ei vitsi, ei, älä kaada. Ja sitten me olemme taas valmiita. Mama. Eli. For your height only. Agentti 003,5 elokuvassa erittäin lyhyt. Miettikää sitä vähän aikaa.
Erittäin lyhyt, vai oliko se erittäin salainen? Tai sitten ei. Nojaa, James Bond agentti 007, vähemmän tunnettu pikkuveli, on tietenkin agentti 003 ja puoli. Pituutta löytyy 70 senttimetriä ja painoa peräti noin 20 kiloa. Eli Homevideo Presentsi julkaisema erittäin harvinaisesti käynyt tämmönen hyvin kummallinen aasialainen elokuva. Onko tää Indonesiasta vai mistä tää on? Mutta pääosassa tosiaan on maailman pienin näytteli Weng Weng. Ja se näyttelee tässä tämmöistä kääpiöagenttia. Kuten huomaat, niin kun nainen on kyykyssäkin, se on pidempi kuin tää Weng Weng. Mutta siitä huolimatta niin Weng Weng kyllä vetää isompaakin äijää turpaa ja käyttelee kaikkia hauskoja gadgetteja. Hyppää talon katolta, niin kuin laskeutuu sateen varjolla kaikkea, mitä kaikkea hauskaa se tekeekään tässä. Niin kuin siis aivan käsittämätön leffa kyllä. Ja mua niin kuin ihastuttaa se, että niin kuin joskus suomalaisissakin videohyllyissä on ollut tällaista niin kuin ihmeellistä Indonesia-roskaa. Niin kuin uskomatonta kyllä. Joo, ja sitten tämä kansiteksti, niin kuin, tämä ei ainakaan kunnioita mitään copyrightia. Tässä siinä, kun käytetään ihan suoraa termiä James Bond, käytetään melko suoraa James Bond-logoa, kyllä, että tässä ei paljon päätä palelle kyllä, että niin kuin, pelkäisi niin kuin mitään Albert R. Broccoli lakimiehiä. Agentti 003 ja puoli on yli puolta pienempi kuin isoveli, mutta ainakin kaksi kertaa terhakkaampi. Lisenssi tappamiseenkin löytyy. Sen luvanvarvoisessa voidaan kuitenkin käydä pidempiäkin keskusteluja. Agentti 003,5 käyttää asenaan mitä tahansa karatesta aina ikimaan paukkurautaan, jonka kaliberi on käteen sopiva, eli 25. Agenttimi on elokuvassamme kuin pieni ilkeä elefantti isossa lasikaupassa, räjöttäessään pahemmaisen huumeliigan. Erittäin lyhyt toimii erittäin salaisesti juhlavan toiminnan merkeissä. Se on parodia kaikille, jotka kaipaavat erilaista viihdettä, jossa vedetään riman alta, minkä ehditään. Ihan hyvä takakansi teksti kyllä. Kuvaa hyvin tätä elokuvaa kyllä. Olen nähnyt sen useampiankin kertaa ja voin kertoa, että niin kuin se on kyllä roskafanin unelma kyllä. Ja tässä on hienot molokannet, hyvässä kunnossa olevat molokannet. Ja tässä on taas viesti myyjältä. Tää oli muuten, tää oli yksi niistä leffoista, minkä mä sain vaihtokaupassa Imperiumin vastaiskoon varten. Että vaikka se riipaisi sydäntä, se Imperiumin vastaiskun menettäminen, niin kyllä tämä sitten taas puolestaan lämmittää sitä niin perkeleesti. Mitäs tässä sanotaan? Aivan nauhan alussa Likatahra, 15 sekunnin jälkeen toimii puhdistuksen jälkeen toinen häiriökohta noin tunnin kohdalla, mutta sen liian putsasi nauhuri omia aikojaan parissa minuutissa. Tarkastettu JVC:n nauhurilla 25.5.2018, täysi kuva, 1:33. Eli joo, mutta tämähän on siis tietysti Made in Germany vitun Akfan kurapaska erää, joten voi olettaa, että niin kun ne, siinä onkin tommosia häiriöitä, mutta kuitenkin jos sen pystyy pyörittämään ja kaappaan, niin se on mulle ihan hyvä asia kyllä. Joo, ja mun tietää sen, että kukaan keräilijä ei tiedä, että tää olisi niin kun eri nauhalla tätä painettu. Ja siis se on tosi erikoista, sillä niin kuin kaikki muut tämän Homevideo Presentsin sarjat, niin siis noi niin kuin julkaisut, niin ne on eri kansi- tai siis nauhatyypille painettu, ja siis ne on paljon yleisempiä kuin tämä. Siis tämä on kevyesti harvinaisin julkaisu siitä, että en tiedä mistä helvetissä se johtuu, että niin kuin tästä on tullut niin helvetin harvinainen. Siis tämä on niin kuin yksi niin kuin ollut pisimpiä, tai siis niin kuin titteli, mitä mä oon eniten siis ollut kauemmin varmaan Wanted-listalla kuin mikään muu tahansa. Että aina siitä lähtien, kun mä luin tuosta niin kuin X-Rated-lehdessä, vai oliko se Gorehound-lehdessä, luin tästä elokuvasta, mä ajattelin, että oi vitsi, tää pitää kyllä saada, tää on niin, kuin niin hauskan tuntunut. Mutta en ole tätä ennen, en ole ikinä nähnyt missään myynnissä, että niin kuin nyt on niin kuin yksi virstanpylväs on jälleen saavutettu, ja se on kyllä perkeleen hieno homma kyllä. Ei vitsi, kiitoksia sinne.
sinne tota myyjälle sitten, tai vaihtokauppadiilistä sitten, se on hienoa kyllä. Joo, ja mä voin tässä yhteydessä samalla näyttää, tää on myös aika harvinainen tää, siis toi Challenge of the Tiger ja For Your Height Only, Mondo Magapron DVD USAsta. Ellen väärin muista, niin viimeis kun mä kävin pienessä leffakaupassa, siellä oli tätä myynnissä vielä, ja hinta oli vähän suolainen kyllä, 26 euroa vai mitä, mutta siis tää on ihan, siis tosiaan out of print, ja niin kuin varmaan eBayssä siitä saa pulittaa jo varmaan lähemmäs satasen tästä, että niin kuin nääkin DVDt kyllä niin kuin nopeasti on käynyt harvinaiseksi sitten. Ja myös muuten, by the way, Challenge of the Tiger on kanssa, mutta erittäin hauska kalkkuna leffa, että jos tää DVD tulee vastaan, niin älkää epäröikö sekuntiakaan, että ettettekö ottaisi sitä haltuun sitten, joo. Ai, vittu. On perkele, se on mahtavaa. Se on For Your Height Only. Se on niinku aivan sikamake homma. Tää menee kunnia paikalla johonkin tonne ylähyllylle sitten. Niinku on se piru vietta on kyllä hienoa. Jes, semmonen jakso tällä kertaa. Ja mä aina lopuksi, että jos te tykkäätte näistä videoista, niin muistakaa tilata kanava. On paljon tullut uusia tilaajia ja kohta menee tälläkin kanavalla tonni rikki. Meillähän paukku tuossa Trash-videokanavalla tonnit melkein vähän aika sitten. Siis niin kuin ei tästä pari viikkoa alle. Niin, eli Trash Video Finland-kanavalla, niin tilakkaa sekin sitten, mutta niin kun tohta menee tonnit rikki, muistakaa seurata, niin ette ikinä missä live-lähetyksiä ja videoita. Ja muistakaa tosiaan mennä katsoa sen Videospacein sivulle, koska sinne nämä kaikki hienot kannet tosiaan päätyy sitten, ja niitä alkaa olemaan niin kun ihan vitusti, että siellä voi surfata pidempäänkin kyllä sitten, joo. Semmosta tällä kertaa. Hei, ei mitään. Palataan ensi viikolla asioihin. Uudet kujet, uudet kasetit, uudet kaikki jutut, niin kuin, tai no vanhat oikeastaan, mutta niin kuin, ei se mitään. Näitä riittää. Hei, palataan. Moro!